Joo, eli me ollaan sopivasti ryhmä ykkönen täällä näin, tämän numeroinnin mukaan. Ja me tosiaan ihan hirveästi ehitty tuonne haasteista onnistumisiin kohtaan ruveta miettimään, että miten voitaisiin lähteä asioimaan eteenpäin. Lähinnä löydettiin kyllä paljon semmoisia asioita, mitkä vaatisivat ehkä sitä miettimistä, mutta hyvin vähän ehdittiin löytää ratkaisuja niihin. Ihan ensimmäisenä me lähdettiin miettimään kokemuksia, ja ensimmäinen, mikä löydettiin sieltä, on semmoinen, että pikaviestimien käyttö isompien ryhmien kanssa keskustelussa on aika haastavaa, ja usein lähtee rönsyilemään aika paljon. Et niin kuin Messengerit tai muut pikaviestimet ei ehkä ole paras alusta niin kuin pienryhmien, puhutaan esimerkiksi niin kuin 5, 6 tai vielä isomman henkilön ryhmistä, niin ei ehkä ole se kaikkein paras alusta. Ja sitten ruvettiin miettimään myös kokemuksia tästä yleisesti ottaen verkkonuorisotyön tekemisestä siinä niin kuin työajan käytöstä ja siitä, että monesti kunnat tekee tätä virka-aikana ja virka-aikana nuoret on lähinnä koulussa ja nuoret on siellä ilta-aikaan, niin miten sitten yhdistää se että saada se yhteen aika, pystytään nopeasti reagoimaan niihin asioihin siellä verkossa, koska ihan tuo online-aika ei niin sanotusti kohtaa joissakin tapauksissa, monessakaan tapauksessa, niin miten sitten sitä pystytään ratkomaan. Ei löydetty oikeastaan hirveästi ratkaisuja siihen. Siihen tultiin myös siihen lopputulokseen, että tapauksessa, missä myöskin on yhteinen työaika, iltatyötä tekevät, niin ei välttämättä silti pysty täysin keskittymään siihen verkkonuorisotyön tekemiseen esimerkiksi niin nuorisotaloilla, että siihen työaikaa kuuluu myöskin paljon muuta kuin sen verkossa oleminen, että siinäkin tapauksessa saattaa joku sen reagoiminen olla sen takia hitaampaa. Sitten ajettiin tänne näitä mahdollisuuksia, että sitten kun löydetään sopiva alusta aina siihen toimintaan ja sopiva palvelu siihen sille ryhmälle ja sille, mitä haetaan, niin silloin se antaa paljon mahdollisuuksia, että rajattavat mahdollisuudet siihen, mutta että pitää vaan pystyä löytämään se oikea palvelu, oikea alusta sille keskustelun käymiselle. Sitten oli siitä, että jos saadaan sekä aikuiset että nuoret saman asian taakse, niin se antaa vieläkin ehkä lisää vaikuttavuutta ja lisää myöskin sitä volyymia sille asialle. Että jos esimerkiksi puhuttiin tilanteista, joissa nuorisotalon lakkauttaminen on nostanut samaan rintamaan sekä nuoret että niiden vanhemmat, niin se on silloin paljon vaikuttavampaa kuin jos vaan ainoastaan ne vanhemmat tai ainoastaan ne nuoret lähes ajamaan sitä asiaa. Ja puhuttiin siitä, että nuoret sanoo asiat monesti paljon suoremmin kuin aikuiset, ja se antaa myöskin sitä mahdollisuutta siihen, että nuoret esittää sen asian suorasti, ja sitten ehkä vanhempien ja muiden aikuisten on helppo lähteä myös asian taakse, kun joku muu on sen esittänyt siihen tapaan, mutta eikä tarvitse itse sanoa sitä asiaa ääneen, niin siihen on helppo lähteä myöskin sitten yhtymään siihen nuorten suoraan puheeseen. Ja sitten mietittiin vielä sitä, että onko tämä verkko nyt sitten se alusta, millä saadaan se hiljainenkin ääni, mikä ei välttämättä muuten reaalimaailmassa uskalla sanoa asioita ääneen, niin sitten sanoo täällä verkossa sitten sen asian saa tuotua esiin. Ja sitten ruvettiin puhumaan näistä haasteista. Tämä onnistumiset ja haasteet kohta lähinnä meillä käsittelee haasteita. Hyvin vähän, on siellä muutama onnistuminen kohtakin, mutta lähinnä se on nyt haasteosastoa, mutta että sitä miettii, että verkkomuodot pitäisi saada tunnustettua niin ihan selkeästi työajalla käyttäväksi työvälineeksi, eikä tarvitse vastailla kysymykseen, miksi on Facebook auki työaikana tai muuta vastaavaa, mikä on kuitenkin vieläkin, vaikka tehdään verkkonuorisotyötä, niin hyvin yleistä, että kun jos olet toimistossa istu Facebook on päällä, niin ensimmäinen, mikä työkaverille tulee mieleen, on se, että jaha, se on juttelemassa kavereittensa kanssa siellä Facebookissa. Kun todellisuudessa luultavimmin se työprofiili siellä on auki, eikä se henkilökohtainen profiili. Ja tänne kanssa merkittiin tuo virka-aika versus nuorten ilta-aika haasteeksi. Puhuttiin tästä häiriköinnistä, kiusaamista ja epäasiallisesta käytöksestä verkossa. Tuolla myöhemmässä kohtaa tulee myöskin esiin se, että miten anonymiteetti vaikuttaa tähän ja helpottaa myöskin vielä tätä näin, mutta että se, että
että nopea reagointi ei ole ainoastaan, että pystyy vastaamaan niihin nuorten ajatuksiin nopeasti ja tuomaan sitä esiin, myöskin puuttumaan siihen epäasialliseen käytökseen nopeasti, koska se on kaikkein suurin puheentappaja on se, että jos siellä pääsee esimerkiksi, tai kokee itse kiusatuksi tai kokee, että siellä on semmoisia ihmisiä, jotka häiriköi sitä keskustelua, eikä halua sen takia ehkä kirjoittaa sinne enää mitään muitakaan omia ajatuksia, myöskin niin asiallisen keskustelun tappaa tuommoinen häiriköinti, että puuttuminen siihen myöskin nopeasti on hyvin tärkeää. Sama asia liittyen tuolla myöskin sitten mietty sitä, että missä kohti se moderointi pitää astua kuvaan, että nyt minkälaista keskustelua sallitaan ja kuinka vapaa keskustelua saa olla näistä asioista, että missä vaiheessa se on syytä astua sitten siihen mukaan moderoinnin ja missä vaiheessa ruvetaan sitten esimerkiksi viestejä poistamaan tai muokkaamaan tai antamaan sitä huomautuksia tuosta epäasiallisesta käytöksestä, että se on se yksi haaste kyllä selkeästi, mutta että siihen kun löytää sen oikein tavan, niin totta kai se silloin edesauttaa sitä, että keskustelu syntyy myöskin. Sitten puhuttiin sitä, että suuremmaksi me tehdään tätä verkkonuorisotyötä valmiissa palveluissa, valmiilla alustoilla, ja ne ei aina niin kuin ole kovinkaan helposti tai mahdollisesti ollenkaan muokattavissa meidän käyttötarpeisiin, ja se aiheuttaa niitä haasteita sen työn tekemisessä, että esimerkiksi joudutaan tekemään se työtä verkkopalveluiden käyttöehtojen vastaisesti. Esimerkiksi nämä Facebook-työprofiilit, mitkä ei ole millään tapaa käyttöehtojen sallimisrajoissa, mutta oikeastaan ainoa keino tehdä sitä nuorisotyötä, että se on tämmöinen hyvin iso haaste, että sitten kun toivotaan, että seuraava iso Facebook on semmoinen alusta, mihin pystyisi myöskin sitten helpommin räätälöimään sitä omaan käyttöön ja myöskin toimimaan siellä käyttöehtojen sallimisrajoissa. Toivotaan näin. Ja puhuttiin sitä, että kuinka sitten löydetään tähän osallisuustoiminnalle ja muutenkin verkkonuorisotyölle ne oikeat alustat, koska kuitenkin nuoret käyttää monia eri alustoja, monia eri palveluita, niin kuinka sitten keskittää ne voimat siihen oikeaan palveluun, koska kuitenkin se on realiteetti, että ei työaikaa voi käyttää hälyttömän monen palvelun kanssa tehokkaasti työskentelemiseen. Pitää valita sieltä tietyt 1, 2, 3 palveluun riippuen tietysti, kuinka paljon työaikaa voi käyttää tähän hommaan, että löytää ne oikeat palvelut siihen sitten, mitkä on sitten ne tehokkaimmat ja fiksuimmat käyttää. Puhuttiin tuossa Facebook-tunnuksella kirjautumisesta tämmöisen vaikuttamiskanaviin, eli se, että Facebook-tunnukset on kuitenkin tunnukset, missä ehkä verkkomaailmassa nuori on lähimpänä omaa itseään, siellä ollaan kuitenkin omalla kuvalla ja omalla nimellä, niin se, että niiden tunnusten käyttäminen sitten jossakin muussa palvelussa, missä ne tuodaan julkisesti se oma mielipide esiin, niin voi olla iso askel nuorelle, koska se on tottunut se, että Facebook-tunnuksia käytetään siihen, että tuodaan julki niille kavereille, ketkä ovat vainnut kavereiksi sitä tietoa ja omia tuntemuksia ja mielipiteitä, mutta se, että lähtee niillä tunnuksilla sitten luomaan se mielipiteensä esiin niin julkisesti, niin voi olla aika hankalaa verrattuna siihen, että tekee sitten erikseen tunnukset tai nimimerkki johonkin, vaikka sielläkin antaisi omat tietonsa ja muuten sinne käyttäjäjärjestelmään ja muuten, mutta se, että käyttää näitä Facebook-tunnuksia siihen tunnistautumiseen, sinne niin saattaa olla iso askel ja estää joidenkin nuorten kirjautumisen sitten siihen järjestelmään kokonaan. Puhuttiin siitä, että toi sosiaalisessa mediassa dissaaminen, kiusaaminen, puhujille vittyy sun muu, niin helposti menee myöskin sitten reaalimaailman puolelle, että siihen pitää myöskin pystyy puuttumaan siellä jo verkkomaailmassa ja myöskin tämä, ettei se sitten vaikuta sitten reaalimaailmassa, mihin meillä on hankalampi sitten puuttua ja hankalampi nähdä sitä jotenkin tilanteen kohdalla. Sen takia se moderointi on tärkeää puuttua siihen heti jo silloin, kun se nähdään siellä verkkomaailmassa tapahtuvaksi. Ja mitäs muuta tällaista vielä oli? Puhuttiin, että löytää se oikea kieli siihen nuoren kanssa käytävään keskusteluun, että sekin voi olla eri alustoa, eri yhteyksissä se oikea yhdistelmä, niin olla hankala löytää, että byrokraattisen kielen, kirjakielen, puhekielen, nuorisokielen, lyhenteiden ja muiden välillä, että mistä löytää se oikea yhdistelmä siihen, mitä käyttää sitten siellä verkkomaailmassa, niin se voi aiheuttaa työntekijälle päävaivaa jossakin tapauksessa. Mutta siinä kai meidän ajatukset. Oliko siellä jotain muuta vielä?
Aika paljon ehditty. Joo, joo, tosiaan sitä löydettiin vähän niitä ratkaisuja myöskin, että luodaan niitä pelisääntöjä sitten selkeästi myöskin nuorille nähtäväksi noihin, esimerkiksi moderoinnin suhteen ja muuten, niin luodaan niitä yhteisiä pelisääntöjä nuorten kanssa noihin asioihin ja siihen, mihin puututaan ja millä tavalla siellä toimitaan. Ja löytää nimenomaan myöskin nuorten kanssa niitä ratkaisuja näihin ongelmiin, eikä ainoastaan työntekijöiden keskuudessa tätä asioita keskustella, vaan tuoda myöskin nämä asiat siellä nuorten kanssa mietintään, että miten niihin olisi helpoin puuttua, mikä on sitten helpoin tapa näitä ratkoa. Aika paljon ehditte tuossa ajassa kuitenkin tuottaa tuonne. Olisiko jollain nyt heti tuliko mieleen tässä vaiheessa joku, että haluaisi ennen kuin unohtuu, niin kommentoida tämän ryhmän? Ei. Sitten voidaan lopuksi vielä katsoa. Sitten mennään seuraavaan ryhmään. Kerrotko Suvi, mikä teillä on siellä se numero? Siellä meillä on numero 2, ihan niin kuin järjestyksessä mennään. Okei, tähän. Eli meillä oli niin hirveän paljon, tuli tuossa edellisessä puheenvuorosta edellisen ryhmän työstämisessä, että poimin täältä vain muutamia, joita meillä niin kuin tähän keskusteluun lisättävänä, niin kokemuksia tuli lähinnä tällaisen nuorisovaltuustotyöskentelyn ohjaamisen kautta ja isona osana tätä juttua oli myös tämä, että nuorten ja työntekijöiden erilainen vuorokauden aika maailma, eli kun me ollaan töissä, nuoret ovat koulussa, eivätkä käytä näitä vempaimia. Ja sitten niin kuin nimenomaan tämä toistensa tavoittamisen juttu, että sähköpostimaailma ei ole nuorten maailma. Ja kuitenkin niin kuin sitten näitä yrityksiä tavoittaa, niin estää monesti myös just tämä työajan käyttö, että työaikaan ei ole selkeästi määritelty se, että vietät aikaasi siellä nuorten yhteisössä ja se aiheuttaa työntekijällä tietysti sen paineen siitä, että missä tässä pitäisi olla. No sitten todettiin myös tämä, että älypuhelimia ei ole myöskään kaikilla nuorilla vielä. Et se on vain osan vempaan ja kaikkia ei voi siihenkään niin kuin luottaa että tavoittaa. Ja sitten me puhuttiin myös tästä, milloin nuoret jäävät ulos kaikesta tavallaan, että sitten jos ei ole Facebookissa, niin jää sitten helposti ulos kaikesta. Ja sitten se, että mikä on se aste, mille nuoret ilmoittavat tai ovat todellisuudessa Facebookissa. Että jotkut on siellä sitten tietysti hirveän paljon enemmän, mutta se, että jotkut vaan sanoo, että kyllä mäkin olen siellä, mutta eivät välttämättä käytä. Että niin kuin tämä nuorten yksilöllisyys, mikä tuli tuossa jo alussakin puheeksi. Ja sitten tämä ylläpitokysymys ylipäätänsä on niin kuin ratkaistava, että jos näitä yhteisöjä on, niin niiden ylläpito on tosiaan sitten määriteltävä johonkin. Sitten puhuttiin myös siitä, että nuoret on tässä, niin kuin tässä osallisuusasiassa. Me mentiin vähän silleen, että keskusteltiin vaan, että me ei menty kysymykseltä niinkään selkeästi, mutta että nuoret on kasvatettava tähän päätöksentekoon ja demokratiaan, eli kaikkea ei voi saada vaan haluamalla. Siitä syntyi idea siitä tavallaan, että entä jos olisi paikka sellaisille asioille, jotka eivät niin kuin tarvitsisi välttämättä investointia rahaa, että voisiko tällaisiakin asioita koota jonnekin niin kuin osallisuuden juttuna ja osallistamisen työvälineenä, mutta sitten tämäkin vaatii työtä ja seulontaa ja ennakkoarviointia sitten nuoriltakin tavallaan, että tämä voisi olla idea, jonka voi toteuttaa ilman investointia. Koska nythän helposti tulee vastaukseksi tavallaan, että joo, mutta kunnalla ei ole varaa siihen. Sitten meidän keskustelussa nousi tämä, että osallisuus on osa kuntademokratiaa, eikä missään tapauksessa pelkästään nuorisotoimen asia. Niin jos ei se leviä näihin muihin hallintokuntiin, niin on hirveän vaikea saada näitä asioita sillä lailla viedyksi eteenpäin. Ja tämä oli varmaan kans ihan kokemustakin. Sitten netin ongelmia tavallaan tässä osallisuushommassa oli selkeästi nähtävissä sellaisissa asioissa kuin se, että siellä voi olla paljon asiaa ja muuta, mutta sitä ei saa näkyväksi. Eli tämä näkyvyys ja linkittyminen, verkottuminen myös verkossa sisällä, on edesauttaa nuorten
tavoittamista ja osallistamista. Ja se, että näitä asioita tietysti, joita sinne laittaa, niin on jatkuvasti sitten päivitettävä ja niiden pitää päivittyä, että nuori tulee uudelleen. Viimeisenä ehkä kannattaisi nostaa tuo, että meille tuli tällainen kuin tämä harrastusten hyödyntäminen tämän nuorten osallisuuden kehittämisessä. Eli kun nuoret harrastaa tiettyjä asioita, niin siitä helposti niin kuin lähtee sellaisia renkaita ulospäin. Siihen harrastamisen kehittämiseen voi liittyä jotain, mutta myös nämä tiettyjen alojen harrastajat voi innostua jostain ihan muustakin tämmöisestä osallisuuteen liittyvästä asiasta. Ja tätä puolta kannattaisi miettiä, kun verkossa on löydettävissä myös näitä ryhmiä. En mä oikeastaan lisätkään ryhmää. Se on tullut niin paljon asioita, että... Tuleeko muilla tämän ryhmän? Joo, tuo oli erittäin hyvä lausunto toi, että ei ole ainoastaan nuorisoasiankeskuksen asiaa, muutenkin hallintokuntien asiaa. Tuoda myöskin esiin, että ainoastaan on myöskään nuorten asia, vaan kaikkien kuntalaisten asia päästä niin osallistumaan ja vaikuttamaan. Että pitää aina muistaa näissä kaikissa se, että annetaan myöskin mahdollisuudet muillekin kuin nuorille päästä verkon kautta vaikuttamaan asioihin. Et se on myöskin samalla tavalla nykyään aikuisten maailma tuo verkko on kuin nuortenkin maailma. Sitten mennään varmaan ryhmään 3. Keskusteltiin aluksi, mitä toimii ja missäkin. Esimerkiksi puhuttiin aluksi tieto- ja neuvontapalveluista tavallaan verkon kautta. Keski-Suomessa ne ei toimi. Siellä on tavallaan ihmisiin nähden vähän osallistujia ja sitten vähän, tai aikaa tavallaan resurssoitu vähän. Vantaalla toimii hyvin. Se, että työntekijä on kokopäiväisesti verkossa ja kaikki vastaukset saadaan heti. Ja osallisuus toimii tavallaan, miettii sitä, että osallisuus toimii parhaiten silloin, kun se idea tulee nuorten aloitteesta, eikä tavallaan tuputtavalla. Ja se, että nuorelle on joku tarve osallistua tai näin, niin silloin se lähtee toimimaan parhaiten. Verkkotiedotuksesta sen verran, että silloin se verkkotiedotus toimii hyvin silloin, kun se on esimerkiksi Vantaalla, kun se nuoret itse toimii vertaistiedottajina ja tavallaan nuorilta nuorille. Me mietittiin pulmukulma-idean valtakunnallistamisesta ja yhtenäistämisestä. Silloin tavallaan se olisi yhtenäinen linja. Yhtenä mahdollisuuksena tavallaan oli, että verkossa tavoitetaan nuoret nopeasti. Ja sitten tuosta hyvistä esimerkistä juteltiin sitä, että esimerkiksi otettiin tämä NHL 12 liiga. Silloin kun lähdettiin perustamaan sitä, niin se lähti nuorten innokkuudesta. Ja siinä lähti tosi paljon mukaan ja nuoret oli tosi mukana siinä. Mutta sitten se, että just tuli esiin nämä tekniset ongelmat eri kaupungeissa. Ja toinen ongelma oli se, että järjestettiin tämmöinen finaalitapahtuma, niin se, että nuoret sitten osallistuivat siellä verkossa, mutta ei sitten niin kuin tullut reaalisesti paikalle. Että se oli tavallaan semmoinen toimintamuoto, mikä toimii vaan verkon, tai parhaiten verkon välityksellä. Haasteena nuorten impulsiivisuus, eli jos nuorelle tulee idea, niin siihen pitäisi pyrkiä just vastaamaan suht nopeasti. Ja yhtenä haasteena oli työntekijöiden osaaminen ja verkkopalvelujen niin kuin laatu vaihtelee ja osaamisen laatu vaihtelee paljon. Oliko sulla lisättävää? Joo.
Onko nyt herännyt ajatuksia, kun on kuultu kaikki ryhmät, niin teille? Mä mietin, puhuitte siitä just, että parhaimmillaan se osallisuus lähtee sieltä nuorten toiveista ja tarpeista, ja se on ehdottomasti niin, mutta meillä on Vantaalla käynyt sillä tavalla mielenkiintoisesti, että myös kaupunki on kovasti herännyt kuulemaan lapsia ja nuoria, ja me on just mietitty siitä sitä, että tavallaan miten me saadaan myös niin kuin ne kaupungin tarpeiden ja toiveiden mukaiset niin kuin mielipiteet sieltä lapsilta ja nuorilta ilman, että me tapetaan sitä lasten ja nuorten omaa aktiivisuutta ja innokkuutta. Että miten me saadaan kaupungin tarpeet ja toiveet ja sitten nämä lasten ja nuorten tarpeet ja toiveet kohtaamaan. Ja saadaan sitten se vuoropuhelu niistä jollakin tavalla yhteisistä asioista. Ja sitten toinen on myös just se osallisuuden kasaantuminen, että miten me pystyttäisiin entistä enemmän ja laajemmin kuulemaan niitä lapsia ja nuoria. Että tällä hetkellä meillä on varsinkin edustukselliset rakenteet erittäin hyvin käytössä, mutta miten sitten saataisiin jollakin tavalla niin kuin laajennettua sitä lasten ja nuorten ryhmää, että löydettäisiin aina niitä lapsia ja nuoria, ketkä on tietystä teemasta esimerkiksi kiinnostuneita, vaikka nyt sitten on se vaikka kouluterveys, että miten me löydettäisiin ne lapset ja nuoret, ketkä nimenomaan haluaa siihen asiaan sitten kertoa mielipiteensä. Tuliko muilla tähän liittyen? No ehkä tuosta sen verran jatkaisin, kun kerroit, että Vantaalla on nyt herätty muutkin hallintokunnat siihen, että mielellään kuultaisiin lapsia ja nuoria eri asioista. Niin kyllä mä luulen, että Helsingissäkin on vähän sitä samaa ilmiötä nyt. Ja helposti ajatellaan niin, että verkko on niin kuin se helppo tapa sitten kerätä ne lasten ja nuorten mielipiteet ja kuulla lapsia ja nuoria. Ja sitä kautta niin kuin voitaisiin hoitaa se kuuleminen. Jotenkin itse ainakin niin kokemuksen kautta niin sanoisin, että kyllä siinä pitää olla aika hyvin mietitty, että miten se prosessi sitten loppujen lopuksi hoidetaan, että kuka ottaa vastaan sinne, miten niin huolehditaan siitä, että niille nuorille vastataan niihin kysymyksiin, että missä tapauksessa se ei voi niin korvata sitä kuulemista ja sitä osallisuutta niin kokonaisuudessaan se verkko, vaan että se voi parhaimmillaan niin antaa uudenlaisia mahdollisuuksia, mutta silti se pitää olla aika hyvin mietitty, että miten se prosessi sitten siellä taustalla hoidetaan. Tuliko tähän liittyen jotain? Mulla herras, mä oon ollut kerran kuuntelemassa Pia Backlundia liittyen tähän tämmöiseen osallisuuteen, ja musta hänen esityksessään puhuttiin siitä, että kun meillä on niin kuin, hallinnossa on niin kuin velvoite kuulla niitä, että se hallinnon näkökulma on se, ja sitten taas siellä asukkaalla ja nuorella on se oikeuden, että ne näkee sen, että niillä on oikeus tulla kuulluksi. Mä mietin, olisiko tuossa markkinasaumaa tuossa, että me markkinoidaan nuorille, että niillä on oikeus, jos ne innostu sitä kautta sitten siihen osallistumiseen ja vaikuttamiseen, mitä sanoit. Mulla tuli tässä mieleen aikaisemmin silloin, mutta ajattelin, että jos teillä nousee nyt tässä sellaisia esimerkkejä, että kun puhuttiin tästä aika vahvasti tässä aikaisemmin ennen taukoa, niin siitä, että se on tekstipohjasta se verkossa vuorovaikutus ja osallistuminen ja siitä, että kun puhuit hyvin siitä, että se karisma siellä saattaa kutistua ja hävitä, niin onko kellään kokemuksia, että on käytetty jotain muuta tekniikkaa siinä verkossa osallisuudessa kuin mitä tekstipohjaista? No näin ruohonjuuritasolla ihan siellä harrastetoiminnassa, niin kuudennessa ringissähän näitä peliporukoita on, jotka, no roolipelaaminen tapahtuu pöydän ympärillä yleensä, mutta kun porukka nyt saattaa olla reissussa tai lomilla, töissä toisella paikkakunnalla, lähtenyt opiskelemaan jonnekin, niin kyllähän se nyt auttaa kummasti, että on se Skype. Koska useimmissa läppäreissä nyt nykyään kumminkin on, taitaa olla kaikissa jopa, kamerat, mikrofonit, muut, että se kyllä mahdollistuu ihan tämmöinen etäosallistuminen. Olen itsekin kokeillut ja se toimii ihan mainiosti. Pienellä niin kuin kuvakulman säädöllä. Mutta niin mä en tiedä sitten, että tämä on kuitenkin aika pienen mittakaavan juttu, että toimisiko se isommalla mittakaavalla, että riittääkö tekniikka ja osaaminen tässä vaiheessa vielä siihen, että saataisiin tämmöinen
nettikyläkokous aikaiseksi. Koska se voisi tehdä hyvin paljon, koska se yhdistäisi netin saatavuuden ja kattavuuden ja sitten tämän kasvokkain keskustelemisen vedon ja sen niin kuin mahdollisuuden sitouttaa osallistuja siihen, niihin päätöksiin, mitä tehdään, ja saada osallistumaan siihen käytävä keskustelu. Joo, just jotain tällaista mä hain takaa sille, että tavallaan että se sitoutuminen vahvistuisi sen muunkin kuin tekstipohjaisuuden niin kuin myötä. Onko jollain vielä, tässä on ihan muutama minuutti aikaa, jos haluaa sanasen sanoa näihin ryhmätöihin, tai jos on herännyt nyt jotakin aamupäivästä vielä, tai tuosta aikaisemmasta. Sitten mä annan Leenalle. Okei. Okay. Mä oon yrittänyt seurata tuota, mitä Britanniassa tehdään niin kuin näiden kysymysten ympärillä, ja siellä on hirveän paljon tällaisia työpajoja, joissa niin kuin yhdessä opiskellaan näitä osallistavia menetelmiä ja tuota niihin liittyviä. Että tulee ihan mieleen se, että pitäisikö meidän niin kuin koota sellainen, että oltaisiin pitemmän aikaa ja useamman tunnin ja opiskeltaisiin ihan tietyn tyyppisiä välineitä ja menetelmiä, että miten ne taipuu ja voiko niitä hyödyntää ja käydä se kokemus maailman läpi.